81. 81. Prošlost 1. Menneisyysmuoto 1. Pisati. Kirjoittaa. On je napisao pismo. Hän kirjoitti kirjeen. A ona je napisala razglednicu. Ja hän kirjoitti kortin. Čitati. Lukea. On je čitao reviju. Hän luki lehteä. A ona je čitala knjigu. Ja hän luki kirjan. Uzeti. Ottaa. On je uzeo cigaretu. Hän otti tupakan. Ona je uzela komad čokolade. Hän otti palan suklaata. On je bio nevjeran, ali ona je bila vjerna. Poika oli uskoton, mutta tyttö oli uskollinen. On je bio lijen, ali ona je bila vrijedna. Poika oli laiska, mutta tyttö oli ahkera. On je bio siromašan, ali ona je bila bogata. Poika oli köyhä, mutta tyttö oli rikas. On nije imao novaca, nego dugove. Hänellä ei ollut rahaa, vaan velkoja. On nije imao sreće, nego peh. Hänellä ei ollut onnea, vaan epäonnea. On nije imao uspjeha, nego neuspjeh. Hänellä ei ollut menestystä, vaan epäonnea. On nije bio zadovoljan, nego nezadovoljan. Hän ei ollut tyytyväinen, vaan tyytymätön. On nije bio sretan, nego nesretan. Hän ei ollut onnellinen, vaan onneton. On nije bio simpatičan, nego antipatičan. Hän ei ollut sympaattinen, vaan epämiellyttävä.